Viisaat sanovat, että vapautuminen alkaa, kun olemme valmiita antautumaan elämälle, kehon, mielen ja olemassaolon puitteissa, ilman ehtoja tai muita mielen väisteitä. Tämän kuultuaan ääni päässäni kertoo, että se ei halua luopua omista ajatuksistaan, koska sitä pelottaa. Se, mitä olisi elämä ilman ajatuksia ja sitä tapaa toimia, johon se on tottunut. Miksi ihmeessä minun pitäisi luopua ajattelemisesta, kun se on minuun luotu? Uskon vahvasti, että silläkin on oma tärkeä tehtävänsä, kunhan ensin saan hahmotettua, mikä tai mitä se on. Uskon myös, että oikeanlainen suhtautuminen omaan mieleeni ja erityisesti ajatteluun on tärkeä osa kehitystäni. En usko, että mieleni olisi paha tai että se olisi syypää elämässäni ilmentyviin haasteisiin, vaikka usein se siltä tuntuukin. Minulle on opetettu, että pieleen menevien asian taustalla on joku syypää tai syyllinen. Omassa ajattelussani olen ymmärtänyt syyllisen etsimisen täydellisyyden tavoitteluun liittyvänä harhana. Olen myös huomannut, että useissa tilanteissa siinä tiedossa, jonka pohjalta olen toiminut, on ollut virheitä. Kuka on syyllinen siihen, että maailmassa on virheellistä tietoa? Ehkä on parempi sanoa, että siinä kokonaisuudessa, jossa teemme omia päätelmiämme, on jotakin semmoista, mikä pitää sen erillään täydellisestä todellisuudesta. Jos katson maailman historiaa, niin huomaan, että eri vuosisatoina on ollut omat totuutensa. Myös tieteessä on ollut suuria löytöjä, joita on pidetty uraa uurtavina, mutta ne ovat kehityksen myötä osoittautuneet vähemmän paikkaansa pitäviksi. En tarkoita tällä sitä, että tieteen tekeminen olisi turhaa, vaan päinvastoin. Jokainen oivallus ja tieteellinen löytö on vienyt omalta osaltaan ja omalla tavallaan tieteellistä ajattelua eteenpäin. Olemme oppineet ymmärtämään sitä, kuinka luonto toimii aina vain paremmin, mikä parantaa ihmiskunnan ja luonnon välistä suhdetta monessakin mielessä. Olen uskonut tai luullut, että se mitä minulle kerrotaan on totta, mutta kun otan tiedon käyttöön elämässäni, huomaan, että se ei pidä paikkaansa. En puhu nyt ajatuksien tasolla olevien konseptien rakenteesta, vaan siitä, mitä tapahtuu, kun toimin tiettyjen ajatusrakenteiden mukaisesti. Oppimisvaiheessa koin, että on hyvin tärkeää sisäistää saatu tieto, jotta pääsee perustasolla harjoittelemaan erilaisia toimintoja, vuorovaikutusta, kanssakäymistä toisten ihmisten kanssa. Olen myös huomannut, että kasvuympäristöllä on ollut merkittävästi vaikutusta siihen, kuinka ja millä tavalla ajattelen. Kun nyt aikuisena pysähdyn ja muistelen omaa lapsuuttani, niin huomaan unohtaneeni sen avaran vilpittömyyden ja suuren innostuksen kokea elämää, joka täytti minut tuolloin. Sanotaan, että syntyessään lapsi on kuin aava meri, täynnä tietoisuutta, joka ei ole kiinni missään. Elämänoppien myötä lapsesta tulee yksilö, joka on itse rakentanut oman todellisuutensa. Nuoruuden aikana hän on mitannut todellisuuden rajoja ja saavuttanut sen jälkeen aikuisuuden sekä kyvyn toimia maailmassa. Tämä kaikki on tapahtunut myös minussa. En voi väittää, että olisin täydellisen vapaa, sillä monet asiat, ihmissuhteet sekä erilaiset tekemiset tuntuvat olevan vahvasti kiinni minussa. Lähimmät ihmiset tarvitsevat minua ja minä koen myös tarvitsevani heidän seuraansa ja olemassaoloa. Joku voisi todeta, että tuo kaikki on harhaa,
Mutta Moiseen uskominen ei kuulosta vapautumiselta, vaan enemmän välinpitämättömyydeltä tai luovuttamiselta. Se, mistä todella voin päästää irti, ovat omat mielipiteeni ja käsitykseni maailmasta, sillä kuinka minun ajatukseni ja tuntemukseni voisivat olla se ainoa oikea tapa tulkita maailmaa. Tämä on helppo ymmärtää yksinkertaisen esimerkin kautta, jossa kaksi ihmistä, molemmat, käyvät huvipuiston vuoristoradassa. Toinen haluaa ehdottomasti mennä uudelleen kokemaan sitä jännitystä ja vauhdin hurmaa, jonka laite hänelle tarjosi. Toinen vastaavasti on täydellisen kauhuissaan, eikä halua kokea uudestaan moista kurjuutta. Kuten ymmärrät, tämä on vain kuvitteellinen esimerkki, mutta omalla tavallaan se kertoo meille siitä, kuinka jokainen meistä tulkitsee kokemansa omista lähtökohdistaan ja kokemuksistaan käsin. Se, että en usko oman mielipiteeni olevan totta, vaan yksi näkökulma kokonaisuudesta, joka on meille kaikille ihmeellinen, monitasoinen ja moniulotteinen, on vapautumista oman mielen kahleista. Jos unohtaisin kaikki ne kokemukset, joita minulla on menneestä elämästä, minulla ei olisi huolia ja murheita. Tosin tuolloin en tietäisi, kuka katsoo peilistä minua, enkä tietäisi, minne minun pitäisi seuraavaksi mennä. Olisinko näissä olosuhteissa kykenevä elämään itsenäistä elämää, on hyvä kysymys, johon en osaa antaa vastausta, koska minulla ei ole tuosta tilasta omakohtaista kokemusta. Voin toki kuvitella mielessäni, miltä moinen voisi tuntua, mutta sekin olisi vain ajattelua. Lähteköön vapautumiseni liikkeelle siitä, että pyrin jatkossa suhtautumaan omiin ajatukseeni ei niin vakavasti kuin mitä olen näihin päivän saakka tehnyt. Ja jos olet kiinnostunut tämmöisistä asioista, voit kuunnella näitä nauhoitteita lisää.